Joo niin, laitetaanpas pikkuinen arvonta pystyy. Eli Teppo Winnipeg. Lippis ja olisi arvonnassa ja pari tämmöstä. Eli joka näitä tekee, näitä Teppo Winnipeg tuotteita, niin se lupaas arppoa pari tämmöstä ja sillä tavalla pystyy nyt osallistumaan tähän, että Instagramissa ottaa tämän Teppo Winnipeg. Minä laitan sen oikein kirjoitusasun nyt siihen ruutuun, niin ottaa Teppo Winnipeg Instagram-tili hallintaa, seurantaa ja sitten tämän videon kommentteihin niin kirjoittaa arvonta. Niin se tämä sitten siltä minun kommenteista niin katto ajallaan niin sitten arppoo parille henkilölle ottaa yhteystiedot sitten ja lähettää tuota lippahatut tulemaan. Ja semmonen. Siinä on ohjeet. Ohjeet ja tuota, ei muuta kuin osallistu. Joo, lauantaita ja vaihto tuossa robottileikkurin terät nyt ja näin ikäästi. Sittenhän tosiaan niin 60 kilometrin juoksuun semmoista päivitystä, niin siitä tullaan ehkä sitten semmonen hyvää tekeväisyysjuoksu. Mulla on siihen yksi toinen henkilö, joka lähtee mukka juoksemaan, eli kansa harrastaa pitkän matkan juoksua, niin sitten tehdään joku hyvää tekeväisyystemppaa, koska katsotaan mihin suuntaan se lähtee, että se toinen kaveri hoitaa sitä puolta ja näin, niin eiköhän sitä saada mielenkiintoinen juttu aika. Eilen on ollut ensimmäinen vitosen vauhtilenkki, oli maratonin jälkeen ja hyvin kuluki, että 22 minuuttia juoksi vitosen ja tuota, siitä vaan reenit jatkuu ja kohti 60 sitten. Sitähän multa on kysely, että tietenkin minä sitten, että miksi minä en kasvata lihaksia, niin se on vähän se semmonen homma, että pitkän matkan juoksu ja massan kasvattaminen, niin ne on kaksi eri hommoa, että niitä ei pysty yhtä aikaa kyllä tekemään, että massoa kasvattamaan ja juoksemaan pitkään matkoita on kaksi ihan ääripäätä sitten kyssässä, että mutta tuota lihaskuntoharjoittelua kyllä tiedä, että sitten juoksua tukevata tukilihaksia ja tämmösiä, että harjoittelen kyllä, mutta mitään massan kasvatusta en tiedä. Ja näin nikkästi. Mutta ruvettapas kahtomaan tätä leekkuria. Tähän terät vaihetta. Tuosta lähtee kolmella ruuvilla ensin tämä suoja irti. Sitten siinä on kolme, eli tässähän on kolme tämmöistä terää sitten, mitkä pyörii tiellä. Ne lähtee ristipiellä irti nämä vuo. Noin, siinä on nyt uudet terät. Terät ja sitten vaan tämä nappastetaan takaisin kiinni ja se on siinä. Muuta toimenpiteitä ei tarvi teränvaihtoon tehdä. Hyvin yksinkertainen homma. Mullahan tosi ihan joku laittoi ihan yksityisviestiä, että ei ole mahdollista, että esimerkiksi maratonin juoksussa niin minä olen puolimaratonin aikaa parantanut. Ei ole mahdollista. Että me oot ajanut aatolla tai jotain vastaavata, niin tuota, minä sitten sanoin sille, kirjoitin, että kello ei valehtele. Niin kuin minä olen juoksussa aina näyttänyt ne tiedot sitä juoksusta, niin se mitä tämä älykello siirrittää puhelimen tiedot, niin totuus on siinä. Niin. Sitten se kirjoitti, että minä olen muokannut niitä tietoja. Niitä ei pysty muokkaamaan, että edelleen minkä kello kirjoittaa, niin se jääpi siihen muottonsa ja niitä vittu pysty millään muokkaamaan jälkeenpäin. Että minäkö näkisin niin hirveän vaivan näihin juoksuhommiin, että
minä muokkosin kaikki, minun pitäisi muokata niin kuin kaikki tuota kierrosajat ja kilometriajat tarkka, että ne täsmee ja näin tuossa peätä eikä häntee tuossa. Johtuskohan se nyt vittu yksinkertaisesti siitä, että minä pystyn juoksemaan tällä hetkellä pitkiä matkoja, kun minä olen helmikuusta asti reenannut vähintään vittu jopa parhailla 5-6 kertaa viikossa. Johtuisikohan se siitä? Eihän se kunto ole minulle tipahtanut kuin pyhänä henkenä mistään helvetin taivaalta, vaan minä olen treenannut. Ja nämä lässyttäjät, niin treenatkaa tekin, lopettakaa sillä vitun sohvalla istuminen ja tota, sormipersissä oleminen ja paskan lässyttäminen. Ja menkää juoksemaan ja treenaamaan tai tehkää mitään muuta tahansa. Mutta älkää lässyttäkö paskaa. Näin se on. Ja 60 kilometrin juoksu, hyvään tekevää se juoksu, vaan mikä sitä kehittyykin, niin se on se. Saapi tulla kahtomaan sitten. Myös kaikki epäilijät voitte tulla katsomaan ja omilla silmillä, miten se juoksu kulkee. Ajetaanko sillä autolla vai juostaako siellä? Vai muokataanko sillä tietoja? Tämä kaikki luvassa elokuussa. Hasta la vista, baby.